Ylen mukaan vuonna 2024 Suomeen tilattiin 28 miljoonaa pikkupakettia EUn ulkopuolelta. Tilauksista 98% tehtiin kiinalaisverkkokaupoista. Mitä mieltä oot kiinalaisverkkokaupojen kuten Temu, Shein, AliExpress ja niiden tuotteista? No se on vähän ristiriitainen juttu, kun tavallaan ne on houkuttelevia, kun ne on niin halpoja, mutta en haluaisi tilata. Kokeilin kerran Temua ja kävin siis nettisivuilla ja se oli niin sekavaa hommaa ja tuli pelkkää mainosta, että siinä ei edes päässyt katsomaan niitä tuotteita, kun vaan mainoksia pomppaa. Niitä ei valvota samalla tavalla ainakaan mun ymmärtääkseni, mitä näitä eurooppalaisia verkkokauppoja, että en itse uskaltaisi käyttää. Mitä oot kuullut kiinalaisverkkokauppojen tuotteiden ympäristön ja terveyden haittavaikutuksista? No lähinnä huonoa, ei tosin omia kokemuksia. Todella haitallisia kemikaaleja niin terveyden kuin ympäristön kannalta. Että ei ole hirveän eettisesti tuotettuja asioita. Silleen riistomeiningillä, niin koitan välttää. Millaisten ihmisten luulet tilaavan eniten kiinalaisverkkokaupoista? No varmaan nuoret tilaa aika paljon, sitten varmasti myös pienituloiset. No varmaan sellaisia, jotka on vitu alttiita, tiedätkö, niin kuin innostumaan jostain. Veikkaan, että nuoret ja ihmiset, jotka haluaa päästä tai niin kuin saada halvalla kivoja juttuja. Eli periaatteessa kuka vaan. Näet välinpitämättömiä. Ei paljon kiinnosta ympäristöarvot tai muiden ihmisten terveys esimerkiksi. Ehkä jossain syrjemmässä asumat ihmiset on sitten, että se on vaan helppo. En mä nyt tilaan kasan näitä ja ei maksa mitään. Niin